Joo, Deactivate. Meillä on nyt tää valmiina, joten antakaa mä vaan näytän. Meillä on nyt Discordi, meillä on herrasmiehet valmiina. Me hypätään nyt Discordiin. Ottakaa mä otan kamera pois tästä. Deactivate. Ja sitten me hypätään tänne, joo. Tänne. Pistää kamera päälle. Mä ollaan nyt täällä. Kamera päällä. Joo. Ei ole mikki vielä, ei ole mikki vielä. Mä yhdistän tähän kajariin. Ja sä ota sun puhelin pois. Paitsi Venä, mä en tiedä, kuuleeko sitten striimi näitä yhtä hyvin tässä Discordissa? Koska mä en laittanut sitä mitään. No meillä on tässä, missä... Me kuullaan niitä kajarista vai? Chat! Venä. Me fiksataan tää. Technical. Speakers, yes. Tässä input device. Halo, kuuluuks mut nytte? Doctor. Ei kuulu. Siinä mä en kuule teistä tulee liian vähän ääntä. Venä. Tää engineer vähintään. Joo, vähintään. Output device. Joo. Ei, sun ääni ei vielä. Eiks kuulu nyt? Ei mun mielestä, ei niinku sulle ei tuu tota äänijuttuja. Venä. Striimaaminen lagaa sun koneet ihan huolella. Näkee tosta. Vois jotain. Toi on output. Kilo tuli vaan flexaa kameralle, Venä. Mä halutaan ottaa tää. Kuuluuks nyt? No niin, nyt kuuluu. Okei, mut Venä, kuuleeko striimi Discordiin, mä katon. Ait, boys. Kun me ollaan aloitettu ja meidän prinsessa tulee ihan just tosta ovesta, me tuodaan se ihan just täältä, mutta ylipäätään, koska mä haluan tietää, että mun pojat on tietää niinku hyped up ja valmiin tähän meininkiin. Ei koirat, pojat. Joo, älkää tehkö tästä outoa, tietsä. My boys. Mä tiedän missä asut, Markku. Kuuntele. No niin. Ei oo pitkä matka. Miksi ei asu? Down. Kulosaares. Ei, joo. Ja Wildy. Kuuntele, mut swatataan seuraavaksi. Ait, mut kuunnelkaa. Kuinka valmiita ootte, jos me niinku tuodaan se heti täältä? Kuinka mä haippaan sen paskaa? Jos se on ruma, mä sanon suoraan se on ruma. Jos se on kaunis, mä haippaan sen. Se on kaunis nainen, se on kaunis prinsessa. Tiedätkö mikä olisi läppä, mikä ei nyt tulisi? Joo, okei. Kuuntele, me pitää varmaan... Kerro meille minkä maalainen se on. Ai se? Sä voit kysyä se itseltä. Eikö sä voit kysyä se sitten se häneltä sitten. Silmissä näkyy heti. Silmissä näkyy heti, mut kuuntele. Prinsessa! Se ei mennä. Prinsessa! Musa mitse. Sä tiedät, sitä vähän ujostuttaa vielä, mut se on ihan just tää, Kuuntele, Mike! Joo. Olit sä tänään rannalla? Mä oon menossa tän jälkeen. Sä oot menossa tän jälkeen? Yes, sir. Okei. Mäkin olen menossa. Onks Sietsus, tiedätkö mitä yökorissa tällaista meininkiä? Missä on Instit? Joo, Markku on. Pitäis olla kyllä. Okei. Markku puuttuu, jos me tullaan ensi viikon keskiviikkona, siellä on turnaus, niin pullappaa bro. Ai ensi viikon keskiviikkona? Joo. Ok. Joo, me kelattiin mennä uimaan, tiedätkö, tiedätkö, tänään me mennään vielä uimaan. Voi olla, se kuka voittaa tän deitin pääsee heti uimaan sen deitin kanssa. Mä en osaa uida. Jaa! Kuuntele, kuka sanoi mä en osaa uida? Broidi, Hietsu on julkinen alue, tiedätkö? Mä pulapan jo ees. No. Ai. Boys, mut I see. Te ootte hyvällä fiiliksellä, teillä on hyvät energiat päällä. Musta tuntuu, pikkuhiljaa on se aika, kun me kutsutaan sana.
Hei, Mä saatan Markku, mykistyksessä pois, bro. Sä oot ainoa ei mykistyksessä. Markku, Eikä mitään mykistyksessä. kuuntele. Ja Pitkästä aikaa, Markku, pitkästä aikaa. mitä ukko? Tää oli Come on. Musta tuntuu, mä tiedän kaikki suunnilleen, ketkä tää streamissa on. Mä tiedän kaikki, ketkä täällä on. Mut joo, okei, kuulkaa. Olkaa rehellisiä, jännittääks teitä? Ei. Bro, mä oon venytellyt tästä puoli tuntia. Ai. Mä ollaan pikkasen myöhässä, mut nyt let's get, tiiätsä, vähemmän puhetta enemmän actionia, eiks niin? Vähemmän puhetta enemmän actionia. You still talking? Niin. Ai. Joo, Chris, sulla tulee miinuspisteet kohta. Miinuspisteet tulee kohta. Vittu mä tein. Ai kun nää fleimaa Ota tää. Mä käyn hakee prinsessa meille tänne. Yo, kuunnelkaa guys. Kuuntele game time. Mistä ootte? Te ootte tässä. Kuuletteko se mua? Takan. Joo. Hei, kuunnelkaa broidit. Se muija tulee. Mä haluun, että jokainen teistä laittaa teidän ässät esille. Eiks niin? Sampa! Tiedätkö, laita se piiloon, laita se esille. Get it ready, tiedätkö? Näyttäkää kuka te ootte! Ja oli streaming ja I'm saying, come on, tiedätkö? Mä haippaan teitä rehellisesti. Joo, sä voit laittaa you is a game, right? You don't have no game? You just see you. Bro. Ai, Damn. tiedätkö, he's just him. It's cool, tiedätkö? Se on oikein, se on totta. Paket. Miksi Markku kerrosi, että se on slick ihan kun me ei nähty, että se meni tosta alta? Kuka? Ei oo mitään Markku. Täällä on vaan Hamza. Mut kuunnelkaa, bro. Mikä teidän gameplan on? Voinko mä kuulla, missä mindsetistä ootte? Gameplan, missä tiedätkö? Missä on the game? Horny niggas, man! There's a bunch of horny niggas, man! Oh shit, hala. Glitch. Mä tiedän, bro, kuuntele. Jos mä olisin sinä, mä alkaisin soittaa mun biisistä tuolla mujalla. Onko tää pää yhdistetty tuohon? Ei, jos otit se pois. Yhdistä. Okei, Kuunnelkaa, se tulee nyt, venä. Haide! Vallah mä pyydän. Laita innit. I'm talking about inni. Mikä se oli? Baby Pluto. Ei, laita innit. Joo, mutta sun muijan nimi on Pluto. Onko? Oh no. Me streami toimii, te katsoin. Audio, joo, mä katsoin, Näitä kuuluu, kaikki kuuluu. Ait. Ainoa vaan, me voitais saada, että se näyttää vaan tästä, tiedätkö? Hai, kuunnelkaa, she coming, bro. Get, tiedätkö? Tai shit. Ei, mut venä, Markku. And if he want the cat, he gotta spin it. He can't slip his shit. You did it, nigga. You ain't smacked that shit. Hey. Okay, not too much. Yo. Istu. Oh my god. Istää. Venä, ei oo. Hei. Te kaikki siellä. Ihan rauhassa. Herrasmiehet, käyttäytykää. Holla. Tiedätkö mikä joku sanoi sulle? Joku oli siinä, kun sulla on evät mukaan. Okei, nyt. Eiks niin vuorotellen introductions? Vuorotellen introductions. Joo, okei. Joo. Milana? Hei. Tässä on meidän kaunis prinsessa, kuka on tullut tänne ITT:lle. Se on kadottanut sen korkkarin ja se etsii prinssiä, kuka antaa tuhkimaan. Just näin, se etsii sitä toista korkkaria. Joten meillä on tässä 8 herrasmiestä. Mä toivon kaikki on hyvällä fiiliksellä tänään. Ne on odottanut sua, ne on valmiita tähän e-dateen. Ja herrasmiehet myös, olkaa myös, käyttäytykää herrasmiehet, näyttäkää keitä te ootte, näyttäkää, että te ootte miesiä.
Ait. Mut kuulkaa. Ylipäätään, haluat sanoa jotain? Ei, mä olin just miettimässä, että miten tää sit menee nyt. Okei, seuraavaksi se. Kaikki haluaa varmaan tietää ylipäätään säännöt, että miten me tehdään tää IDT. Eikö niin, että tää on kaikille selkeä? Joo. Okei, ylipäätään se, miten me tehdään tää, on se, että... Sorry, init. DJ Wilder. Miten me tehdään tää, on se, että aluksi Milana nopeasti esittäytyy, se heittää teille pari sanaa, ja sitten sen jälkeen mä haluan, että te, herrasmiehet ilman kameraa, kertoo nopeasti ylipäätään, mikä teidän nimi on? Ikä. Vähän itsestäsi, mitä sitä duuniksi. Te voitte heittää, joo, te voitte freestylatkaa. Teillä on nopea. Joo, sä saat kuulokkeet. Ei, mutta mä mennä kännykkään. Kuuleeko striimi? Joo, kuulee. Kaikki kuulee. Niin, te pojat esittäydytte nopeasti, te voitte freestylasi nopeasti 10 sekuntia, sit se vuoro siirtyy seuraavalle. Ja sen jälkeen alkaa ensimmäinen rundi. Kun alkaa ensimmäinen rundi, prinsessa ja se, kenen kanssa menee ekana niinku puhumaan, niin siinä vasta se herrasmies näyttää oman kameran, ja sitten teillä siinä on 2 minuuttia aikaa ylipäätään puhua, hakee yhteyttä, hakee se matchi itselleen ja niinku saada se yhteys siihen. Ja sitten sen jälkeen, kun eka rundi on ohi ja kaikkien kanssa on puhuttu, niin sen jälkeen meillä tippuu 3 herrasmiestä ja me mennään rundi 2. Ja sitten sen jälkeen me selitetään lisää. Mutta onko tämä niinku tässä vaiheessa ihan selkeä kaikille? Joo, on. About ainakin. Kato, onks Oskar? Kuinka vanha sä oot? 20. Annetaan kuulokkeet meidän prinsessalle ja se saa itse esittäytyä. Venä. Ennen kuin sä teet tota? Ei, toi ääni kuuluu, mutta kuulemma Discord ei kuulu niin hyvin. Joo, kuunnelkaa. Kuuletteko te? Voitteko se, ketä kaikki täällä on paikalla? Musta tuntuu pari äijää puuttuu. Chris on täällä, Mike. Ei, mutta se Nuno, koska tässä on samat nimet. Nuno ja Oskari puuttuu. Oskar, oot sä täällä? Onko se Markus? Joo, on täällä. Okei, Oskar Salomo, Nuno puuttuu. Okei, mutta sitten me aloitetaan. Sitten me aloitetaan ilman Nunoa. Sitten Nuno jää ilman... Joo, Nuno ei tarvitse. Nuno ei tarvitse. Hei brodi. Okei. Ei mitään, mä passaan prinsessalle. No niin, kyllä kaikille. Mitä mä sanon? Sano. Me kamera eteen. Ei. Tuu lähemmäs. Siinä on kamera. Kato kamera, kun sä puhut. Joo. Ja sano pari sanaa. Vittu todellista. Mä oon Milana, mä oon 20. Tää oli siinä. Tää oli siinä. Ei kuuntele, me voidaan tehdä tällä. Me voidaan tehdä paremmin. Kuuntele, Milana. Sun nimi on Milana. Ei voi olla totta. Kuuntele, sä oot 20-vuotias. Joo. Mistä päin sä oot? En kerro. Et kerro? Ei. Mutta oot sä mistä kaupungista? Helsinki. Okei. Ylipäätään tolle nopeasti freestylatkaa ja mä halutaan, että kaikki aloittaa niinku tällä samalla lailla. Kaikki aloittaa samalla lailla. Mä haluan kuulokkeet mikille, mutta me huudetaan nimet, että kuka niinku esittäytyy, ok? Betski. Tehdään tolleen. Ait. Mike. Mä haluan, että sä oot herrasmiehenä tässä. Ja tiedätkö, sä aloitat tän, niin heitä muutamat sanat nopeasti. Elikkä nyt mun pitää avaa kamera, eiks niin? Avaaks te kameran? Ei tarvi kameraa vielä. Ei tarvi. Okei, no. Moi, mä oon Mike. Mä oon 21-vuotias. Mä asun Vantaalla. Mä oon ammattiurheilija ja yrittäjä. Mitä sä harrastat? Koripallo. Okei. Ei tiisata liikaa. Mennään seuraavaan. Swampton, jos sä pystyt heittämään seuraavaksi. What's up? Tuu sano what's up! Mä oon Helsingistä. Mä oon kokki, mä oon malli. Mä striimaan. Kokki ja malli? Joo. Okei. Kokki ja malli? Okei. Sitten seuraa heti jonosta. Seuraa jonosta on Diz Suomi. Whatever kuka sä oot, ala puhumaan. Hei. Mun nimi on Santos, mä oon Helsingistä ja mä oon yrittäjä. That's it. That's it? Yeah. Okei. Sitten seuraa on OTB. Laita mikki päälle. Joo, moro.
Mun nimi on Omar. Mä oon 21V. Mä oon entinen vapauttelija. Nyt mulla on yrityksiä pystyssä. Ja mä asun Helsingissä. That's all. Okei. Kiitos Omar. Kiitos Omar. Seuraava on Oskar Salermo. Laita mikki päälle. Joo, terve. Eli mä oon Oskar Salermo. Olen 24-vuotias Helsingistä. Ja tykkään matkustella lentokoneella eri maihin ja tutkia kulttuureja ja sun muita vastaavia. Ja mitä tähän sanois vielä on se, että rullalautailen päivittäin varmaan 10 kilometrejä paikasta paikkaa. Se on mun juttu. Okei, toi siistiä. Nice. Toi oli aika pitkä interaction. Okei. Tupla Oskar. Seuraava meillä on vuoros Chris. Kiitos. Sä sanoit mun nimi jo, mut mä teen musa, mä teen vaatteet ja perus. Mä vittuilen Markulle. Joo. Puhuks tästä musta paskaa? Mä sanon, Chris, sä leikit väärällisiä leikkejä. Milloin? Mahtavaa. Ja sitten viikana meillä on musee. Moro, mä sanoisin, mä oon yrittäjä. En mä halua valehdella, mä myyn vaan huumeita. Tai shit. Mä oon yrittäjä, Mä en kuule sitä tässä. Yksityisyrittäjä. Tajuut sä. Mut joo. Joo. Pause. Ait, kuunnelkaa. Introductions on done. Me mennään suoraan ensimmäisille dateille käytännössä, että tästä tulee ensimmäinen one-on-one. Ja mä myös pyytäisin kaikki ylimääräisiä poistua huoneesta. Ja tänne jää vaan, yksi meistä jää tänne vaan vahtimaan, että meillä toimii kaikki nää. Mä voin jäädä tähän ekaksi. Ja kenen kanssa haluaisit lähteä? Nyt kaikki lähtee laittaa kamerat päälle. Ai kaikki laittaa kamerat päälle? Joo. Tää Venäjä, itse asiassa mennään nopea täältä pois. Me tullaan. Nyt ne ei kuule meitä. Sä voit kertoa meille ekat impressions. Joo, kerro meille ekat impressions. Siis toi musse tai mikä on out. Miksi se sanoo? Tää ei myy huumeita. Sitten on silleen... Ei oo se juttu. Ei kriminaalit sä. Toi oli niinku isoin L, mikä oli isoin tupla. Mikä oli jäikö ketään mieleen? Oskar, koska se kertoo itsestään niin paljon ja kaikkea. Ja se oli ihan Okay. Tupla V Oskar. Yksi sulle, yksi mulle. Käy hyvin. L. Perusmomut. Ok. Mene tonne takas. Eikö me voida siirtää näitä? Joo, me voidaan. Okei. Join voice. Nyt kaikki laittaa kameraa. Ei, me ollaan EID:ssä edelleen. Chat. Herrasmiehet, me nyt siirretään me mennään tuonne toiseen chattiin, me siirretään yksi täältä ryhmästä sinne toiseen, ja niillä on 2 minuuttia sitten olla ylipäätään tämän Pristellsen kanssa. Ei? Mä ajattelin, että nyt kaikki laittaa kamerat päälle. Milloin kysyy niitä kysymys? Mutta sä kysyt, mä voin tuoda sulle ne kysymys. Okei. Boys, laittakaa kamerat päälle. Mulla on tehdä se great out. Mä vannon meidän. Great outfit. Okei, aloitetaan sillä, että meidän prinsessa reittaa outfitit. Tänään mun kamera on semi paskan. Okei. Jep. Joo. Okei. Miksi jengi on haudan varmaan? Joo. Prinsessa tykkää jo jostain. Prinsessa tykkää mitä se näkee. Prinsessa tykkää mitä se näkee. Ai. Jengi, kato, jengi on kesäoutfitit päällä. Jengi natsaa. OTP21. Se pois. Okei, kuuntele. Nyt kun sä oot tässä, sä oot tyttö, niin sano. Sinä, mä haluan, että sä nouset ja näet. Venä. Mitä Venäjä? Kamerat päälle. Okei, mä haluan, että kaikki vuorotella näyttää niitä outfit. I see you, Mike. Okei. Kato tää. Mä oon vaan lungit vaatteet päällä nyt.
Oskar, näytä sä. Joo, mä näytän. Kato. Tällä. Onks sun Louis Vuitton? Nöyrä, Okei. Sitten Sampo, me ollaan nyt, sä oot nyt isossa kuvassa, haluatko näyttää vielä kerran nopeasti outfitin? Okei. Mitä mieltä sä oot tosta? Peruskoton. Ketä vielä me ollaan? Omar, mä haluan nähdä Omarin outfitin. Okei, tiedätkö? Okei. Mulla tällainen perusfitti, mulla on shortsit, koska tiedätkö, kaunis sää. Ai näit. Missä näit on? Varmaan se näki mua kadulla tässä unelmissa. Okei. Ai vitsi. Tää ei sano jotain. Tää skiimaskäjä. Mikä ton nimi on? Mikä sun nimi on? Diis Suomi. Diis Suomi, mikä sun... Joo, mikä sun nimi? Anteeksi? Santos, okei. Tykkäätkö sä tän outfitista? Vähän jännä. Voit sä näyttää sun... I got you, odotan, mä laitan. Kuuletteko mitä mä sanoin? Joo, vähän. No ei, käy paremmin. Käyn uusiksi, ei näkynyt. Ei näkynyt. Okei. Body count zero. W's in the chat. Ait. Tykkäsit sä näitä outfitista? Joo. Okei. Haluatko mennä puhumaan jollekin? Haluat mennä puhumaan? Okei. Kysymys. Ja vuorotellen kaikki vastaa siihen. Хочешь спросить, куда ты бы меня... Давай ты будешь спрашивать. Почему я? Потому что. Okei, ensimmäinen kysymys kuuluu. Minne sä veisit Milanan ensimmäiselle treffeille? Ja voidaan aloittaa... Aloita tälleen. Okei, Chris, mitä sä vastaat tohon? Mikä se kysymys oli? Kysymys on, mihin sä veisit Milanan ekoille treffeille? Holleen. Toi sano Läpä. Holleel. Okei. Mitä teette Holleelle? Ei te sano ravintola. Me mennään ravintolaan. Sen jälkeen mennään Holleen. Minkä maa ravintola? Okei. Next. Brian huoli Okei, siitä. next. Nexti on Diis Suomi. kuuntele, Mulla mulla on nähdä... täydellinen... Ei, odota. Ota toi pois, mulla on nähdä sun naama. Ei, koska pitää love me for me. Mä näytän sulle, jos mä pääsen tarpeeksi pitkälle. Okei, bet. Mikä sun kysymys on? Kysymys oli, mihin sä veisit Milanan ekoille treffeille? Minne sä haluat mennä? Ja raha ei ole. Okei, minä vaan. Okei. Ota tuossa pois screenistä, kun se... Okei, nexti. Mike, sulla. Me mentäis ainakin jonnekin aktiviteetille. Jonnekin keilaa, bilis tai jotain, tiiäks, minigolfia, ei niinku, mikä ravintola? Ei, joku aktiviteetti. Ravintola on liian basic, tiiäks. Ravintola on niinku toinen, voi olla niinku toinen. Okei. Minigolf. Mä en pelaa golfia, mä tykkään. Sä tykkää golfista? En. Eikö tää ihan Omar vanha. Ei. Ai, seuraava vuorossa meillä on musee. Mennään tekee kardio. Mikä kardio? Kardio, niinku mennään juoksemaan vaikka. Okei, no. Ei ole viedä lenkille. Mennään juoksemaan. Okei. Omar. Sulla on mikki pois päältä. Mä haluaisin vaan kaikki huomioon, sen takia mä tein toi. Nyt kun mulla on sun huomioon, mä näen, sä tykkää aurinkoa suoraan ulkomaille. Tietysti Suomi on vähän tuhkainen ilma. Joo, Omar. Täällä on paljon tuttuja, tietsä. Mä en halua, tietsä, kun me aletaan tutustua, me ollaan ulkomaan, tietsä, lämminpässä maassa, esimerkiksi kuin Marbella jotain, tietsä. Just Marbella natsaa. Joo, kahistee. Eikö toi natsaa? Natsaa, mä tykkään. Toi visio. Hai, kiitos. Okei.
Nextiin Oskar, saat nyt sun vuoro. Ok. Eli joo, siis mun niinku ideaaliset treffit menee silleen, että Ryanairin lennot tonne Varsovaan, tonne Puolan Varsovaan, ja sitten sinne kulttuuripalatsin ylhäälle katsoa sitä. Toi lagaa. Prepaid loppu. Ai Oskar lagaa. Joo. Laga. Sano Puolaan Ryanairilla. Puolaan Ryanairilla. Rahat meni jälleen Joku kulttuuri ja sit se jäi. Se fly auttaa sut. Kuuntele, Okei. palataan Oskarin takas. Swampton lopuksi vielä. Swampton, you next. My bad, mä en kuullut. Eka treffit. Se riippuu vähän fiiliksestä. Joko jotain activity tai sit safkaa jotain hyvää. Koska mä rakastan ruokaa. Mutta mä kans tykkään puuhaa ja touhua kaikkea. Mikä activity? Huh? Mikä activity? Uimaa. Minigolfaa. Uimaa? Minigolfaa. Mä just sanoin, mä en tykkää golfaa. My bad, mä en kuullut. Okei. Karting et saa. Jotain, missä me voidaan kans tutustua, tiedätkö, samaan aikaan. Pitää Okei. hauskaa tutustua. Okei. Okei, katsotaan jos Oskar tulee vielä viimeistelee sen deitti. Kuka tulee? Tää on Oskar päästäänkö solleille? Oskarin prepaid loppu, bro. Oskarin prepaid loppu. Oskarin prepaid loppu. Kuuntele. Ei, aika kiitos Oskari. Ei. Onks Oskar tulossa? Oskar on. Kuuntele, mä soitan Oskarilla tästä. FBI tsäppästää luuri. Mä soitan Oskarilla tästä. Okei. Kako tulla lennot sä lepet taskas? Lämpötila. W-budget. Ai Oskar on täällä. Laita sun kamera päälle. Joo. Mulle tuli joku lämpötila. No niin. Tähän iPhoneen tuli joku lämpötila. Onko teillä kellään tullut sitä lämpötilajuttua, että iPhonein pitää jäähtyä vähän aikaa? Mulle ei tullut, mutta heti kun mä näin tuon Veijan, mun puhelimessa tuli se ongelma kyllä. Tekninen häiriö tähän mun puhelimeen. Lämpötila iPhonein pitää jäähtyä ennen kuin voit käyttää sitä. Niin. Mut jäikö tää mun vuoroa vai onko joku jo se on mennyt Joo, seuraavaan? Sano uudelleen kokonaan. Niin, en mä tiedä, mä jäin siihen kesken, että niinku Varsovaa Puolaa, koska se on ensinnäkin turvallinen maa ja sit siellä on se hieno kulttuuripalatsi ja siellä ylhäältä näkyy oikeasti tosi hyviä maisemia. Ja se on vähän niinku tämmönen Itä-Euroopan New York-tyyppinen kaupunki, siis tosi lämmintä kans kesällä, että se on hyvä paikka ja halpaa ja edullista. Edullisempaa kuin esimerkiksi Suomessa. Ai, tuplave. Ai, ja right. Joo. Paljon meitä on sitten yhteensä? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kuka on sulle tällä hetkellä jäänyt eniten mieleen? ID Suomi on jäänyt sulle eniten mieleen. Ei, mä sanon. Tää ja tää. Nämä kaksi. Eli Draco, Mike, Swampton ja... Omar. Nyt sun pitää eliminoida 2 henkilöä, jotka ei antanut tarpeeksi hyvän ensivaikutelman. Tää ja tää. Okei. Muse ja Oskar Salermo. Muse ja Oskar. Sano sun sanat, tietsä, että jos sä pystyisit vielä jotenkin seivaa itsensä. Muse lähti. Oskar. Sä voit vielä. Sä voit sanoa, että miksi ei Oskarilla. Ei on ei. Ei on ei. Okay. Oskar, haluatko yrittää pelastaa tilanteen vai? Ryanair ei natsannut. Toi on varmaan kyllä. Onko sulla mitään muut lentoa? Ai, pitää varmaan muuttaa Finnairin lennoksi ja businessluokka. Joo, voisi olla kiva. Mut mä en tykkää Puolasta. Siis ei mitään puolalaisia vasta, mutta se on vähän tietysti varmaan. Ai. Ok.
Hei, kaikki jätkät, annetaan aplodit Muselle ja Oskarille. Tulitte paikalle. Tälle. Kiitos teille, että tulitte paikalle. Tulkaa katsoa meidän striimiä kuitenkin, kun tiedätkö, tää ei vielä loppu tähän, vaan me jatketaan tästä eteenpäin. Me edelleen etitään niinku prinssiä Milanalle ja tälleen, mut kuitenkin. Muse ehti lähteä jo, Oskar, kiitos sulle ja näkemisiin. Kiitos. Moikka. Näkemisiin. Okei. Ai. Eka roundi on ohi. Pois. Te olette yksi askel lähempänä päästä treffeille prinsessan kanssa. Sanna, haippaa näitä vähän. Joo, mitä? Tää on just chat. Mikä sä haluat kysyä seuraavaksi? Noista ja sitten toista. Kysy tää. Okei. Joo, toi hyvä kysymys. Haluatko sä kysyä sen? En. Joo, kysy. Anna, kysy vaan Milana. Okei, kertokaa 3 hyvää puolta itsestään ja sit 1 huono puoli. Pakko olla. Aloitetaan nyt vai reverse. 3 hyvää puolta ja 1 huono puoli. Swanton. Musta? Joo. Siis itestä? Joo. Kuka aloittaa? Minä? Okei. 3 hyvää puolta. Mulla on hyvä sydän. Sorry. Mä oon huolehtivainen. I take care of my people. I support my people. Mun huono puoli. Mulla ei oo kärsivällisyyttä. Oh shit! That's okay. Mulla ei missään nimessä oo kärsivällisyyttä. But I'm working on it. Okei, toi hyvä. Kiitos. Oliko siinä kaikki? Ei, me ollaan haipeesti. Seuraavaksi Omar. 3 hyvää puolta itsestäsi ja 1 huono. 3 hyvää ja 1 huono. Okei, ensimmäinen. I am a successful businessman. Tuo on hyvä juttu, tiedätkö, Suomessa varsinkin. Toinen juttu. Mä kohtelen ihmisiä tosi hyvin, mä en tuomitse ketään. 3, mä oon tosi tukeva ihminen. Ja mun huono puoli on se, jos mä kiinnostun naisesta, mä spoilan sitä liikaa. Tiedätkö? Siinä on mun 3 hyvää ja 1 huono. Okei, toi natsoo. Okei, Mike. 3 hyvää puolta ja 1 huono puoli. No, aloitapa vaikka siitä, että mä oon kunnioitettava. Mä kunnioitan ihmisiä. Mä oon niinku herrasmies, niin kuin pitäisi olla. No, vielä siihen, että mä osaan niinku jakaa mun emotions, tieksää. Mä näytän niin. Mä en oo silleen, että mä pidän itselläsi, tieks. Ja mä oon rehellinen. Definitely rehellinen. Jos mä näen jotain, että joku tekee jotain väärin, mä sanon silleen, että hei, sä teet tälleen väärin, tieks. Ja huono puoli itsestäsi. No, sanotaan se rehellisyys, tieksä. Et jotkut ei tykkää kuulla sitä, niinku sitä totuutta. Pystytkö sä kertoa vielä yhden huonon puolen? Toi menee seuraavaan. Sä odotat seuraavaa. Okei, noin. Kiitos. Seuraavaksi D. Suomi. Mun 3 hyvää. Miksi sä naurat? Mä jännittän. 3 hyvää puolta, niin kuin sä näet, 1 niistä. Mä saan ihmiset iloiseksi, mä saan ne nauraa, mä saan ne hymyille. Se on hyvä juttu, tiedätkö? Meillä ei tule ikinä ole tylsää. Toka juttu. Mä oon rento äijä, mulle käy mikä vaan. Jos haluat mennä syömään tonne, tonne, ei haittaa, minne ikinä sä haluat, mä syön kaikkea. 3. juttu, 3. hyvä asia musta. Mä oon todella hyvä futari. Mä oon liian hyvä futari. Ja 1 huono puoli on, kun mä tykkään jostain naisesta, niin se ei saa olla muiden äijien kanssa. Vaikka se ei munkaan, yhdessä ei saa olla muiden kanssa. Se on vaan mun. Ja 4 on se, jos mä juoksen, säkin juokset. Draco, viimeiseksi vielä. Chris, sun vuoro. Chris, sä et lakaa vittu hauskaa. Go ahead, man. Sanoitko senkin 3 hyvää? 3 hyvää, 1 huono. Mä oon hyvä kokka. Mä oon huolehtivainen. Mä oon huomaavainen. Mutta 1 huono ehkä
Mä en fiilaa käydä ulkona niin paljon. Okei. Okei. Mhm. Okei, nytten kun sä oot kuullut kaikki on 3 hyvää puolta ja 1 huono puoli. Michael, sä jostain kysyisit, sä haluaisit niinku tietää 2 huonoa puolta, Michael. Koska se sanoi sama juttu. Mitä sä Sanoi, sanoit? että hyvä puoli on, se on, tiedätkö, rehellinen. Sitten se sanoi, että huono puoli se, että mä oon liian rehellinen. Mä olisin, että se keksi jotain muuta. Okei. Ei se pystynyt. Okei. No mut näistä 5 herrasmiehestä, kenet yhden sä heittäisit pois? Pari mä en tiedä. Mitä miettii? Okei. Jos haluat jatkokysymys. Voinko kysyä vielä yksi kysymys? Koska mulla on ton yhden vastauksen jälkeen, tosta mä en tiedä. Mutta mä haluan heittää tätä pois. Okei. Niin, Kysy. mä kysyn vielä yhden Ekstra Ekstra kysymys. Ekstra Meidän kysymys. jatkokysymys vielä. Okei. Jatkokysymys. Haluaisin katsoa mitä. Näin. Tää. Kysy vaan. Okei. Miksi te erositte eksien kanssa ja milloin? Oho. Draco, mä aloittaa sus nyt. Mun etsilahjat. Joku vuosi sitten sai shit, ja joku vuosi sitten. Ja mä en tiedä, musta tuntuu jengi hengas liikaa, jengi ei jaksanut enää toisia, että sai shit. Rehellisesti. Okei. Musta tuntuu, ja jengi vietti liikaa aikaa yhdessä. Ai mitä? No jengi vietti liikaa aikaa yhdessä. Okei. Masentunut. Seuraavaksi D. Suomi. Kysymys oli, että miksi mä erosin mun eksän kanssa. Ja milloin? Joku 5 vuotta sitten ja se petti mun. 5 vuotta sitten. Se on se viikko vai 5? 5 vuotta sitten se petti sitä. Okay. Ai sä petit sitä? Jep. Ei, se petti Se mua. petti sua. Ei. Okay. Mike. Mulla on sama kuin tuo läijä. Ihan sama. 5 vuotta sitten ja mutkin petettiin. All girls are the same. Okay. Yeah, I'm in the chat. All right. Yeah. Omar. Miksi me otetaan eksä tähän väliin? Puhutaan munsta ja hänestä. Mikä tää eksä juttu on? Omar. Okei, sori. Kuitenkin. Mä erosin viime vuonna. Mun kaikki eksät on pettänyt mua. Joo, vittu. Eikö oikeesti? En usko. Ei mä vannon. Ei, en usko. Sä oot kertonut mulle ihan eri tarina, mitä sä selität. Okei, kuuntele. Edelleen. Miksi me puhutaan eksistä, jos me voidaan puhua musta ja susta? Miksi me katsotaan menneisyyttä, jos me voidaan katsoa tulevaisuutta? Okei, next. Svanton. Mä en muista tarkalleen, siitä on vuosia kyllä. Joo, ei vaan ollut hyväksi mulle enää. Se suhde. Ei ollut enää hyväksi mulle. Piti valita itteni. Okei. Valid. Mä tiedän, kenen mä heitän vittuun, se on Omar. I know that's right. Omar. Miksi? Koska Omar on vittu ärsyttävä. Omar, man. Sä pääsit tähän asti. Onko sulla viimeisiä sanoja sulla? Kuka minä? Joo, Omar, your time has come. Ulos. Okei, ihan sama. Mun viimeiset sanot on se. Me nähdään. Me kyllä nähdään, no niin. Me nähdään. Me kyllä nähdään. No niin, kiitos, että tulit, Omar. Moro. Moikka. Okei. Tässä on jälleen enää 4. Enää 1 raundi kysymyksiä. Sitten jää enää top 3. Ja top 3 pääsee sellaiseen vapamuotoiseen 2-3 minuutin keskusteluun Milanan kanssa. Ai top 3. Okay. Top 3 vuorotellen. Niin sitten viimeinen kysymys ennen kuin päästään tuohon top 3. Valitse sä joku. Silleen surprise. Ei, Anna, valitse sä. Ai mitä? Valitse kysymys, seuraava kysymys. Joo, sä voit kysyä. Tos. Ja sit tos on myös jotain. Ja sit jos tulee mieleen jotain, niin sä voit sanoa myös. Tää hittaa. Okei, joo. Toi.
Mitä Sun pitää kysyä. okei. Joo. Mitä te haluatte saavuttaa teidän elämässä? Jotain real shitteja, mitä joo, mä haluan tehdä paljon rahaa ja vittu. Jotain oikeita asioita. Se on se kysymys. Okei, me aloitetaan. Meidän pitää aloittaa tosta. Mä aloitan tosta. Miten toi toimii? Yksikin sanoi, että mä haluan tehdä paljon rahaa. Se on Chris, on sun vuoro. Go ahead. Esitä sille kysymys vielä kerran. Mikä näistä otit? Se oli, että mitä haluat saavuttaa elämässä? Kuulit sen? Joko mä haluan menestyä musiikilla tai mä haluan tehdä omaa vaatemallista. Mallista. Joo, hyvä. Oliko se siinä? Okei. Seuraava Suomi, mitä äijä? Santos. Joku sanoo Mitä mä Santos haluan äijä. saavuttaa on reellisesti ostaa mun vanhemmille kämppää ja saada ne eläkkeelle mahdollisimman nopeasti. Okei. No, okei, joo. Okei, Q. Okei, Swampton, you next. Mä haluan jeesaa kaikkia mun läheisiä saavuttaa niiden unelmat. Mä haluan ison kämpän, jos mä voin hengaa mun perheen kanssa. Muuttaa jonnekin ulkomaille. Kiertää koko maailmaa. Vähän kaikkea tiedäks. Ei mulla ei ole semmoista yhtä specific juttua, mutta mä haluan tehdä paljon kaikkea. Okei, tennät sä, kiitos. Okei. Sitten Mike. Put on your mic. Mitä mä haluan ainakin saavuttaa mun elämään on... Tiedätkö, mulla on melkein sama kuin Diis miettii melkein samalla kuin minä, mut... Joo bro, just sinä. Niin, mut mulla on vähän eri tapa. Mulla on silleen, että mä haluan myöskin olla ammattiurheilija, olla oikeasti huippuyrittäjä. Samalla mä haluan seuraa Jumalaa, koska Jumala on iso niinku, osa mun elämää. Ja mä haluan, jos mulla on sit kun mulla on perhe, niin mä otan vastuun siitä perheestä ja myös mun läheisistä. Ja ihan helppoa. Se on niinku, jos tolle miettii, niin mitä muu tarvii. Valid. W-chatti. Okei. Tässä kohtaa, Loki, sä voit päättää, että sä haluat nyt ottaa pois taas. Actually mä en tiedä. Että Sä et tiedä. Haluatko kysyä vielä yhden kysymyksen? Haluatko milloin katsoa? Okei. Koska toi on tosi vaikea, koska noi kysymykset on silleen, että sä... Vähän, Koska toi kaikki vastaa niin, tiedätkö, suloisesti. Suloisesti, te olette hyvä puhuu, come on. Kato Diis. Ei, mä tuun pelastaa teet. Mene. Kysy. Niin, okei. Mikä asia on dealbreaker suhteessa? Okei, aloitetaan tällä kertaa. Kuuntele Swampton. Mä tarviin hetken miettiä, anna mulle hetki. Okei, se tarvii hetken. Joku toinen. Okei, joku toinen. Mä haluan säästää Suomi viimeiseksi. Sä haluat Santos? Joo, mä haluan Santos. Santos! Sua valittiin. Kysymys oli, että dealbreaker suhteessa. Joo. Rehellisesti toisen kuunteleminen ja niinku, mitä sanotaan, kuunteleminen ja Kommunikointi? käyttäytyminen. Ei kommunikointi. Silleen, Käyttäytyminen. Joo. Jos sä sanot mulle, että mä en tykkää tosta, niin sit mä automaattisesti on silleen, että okei, mä en sit enää tee tota, enkä jankuta siitä samasta. Jos mä sanon sulle, että mä en tykkää, että sä menisit jonnekin, niin sit säkin olisit silleen, että okei, että mä en mene. Sä arvostat. Ja se on niinku kaksipuolista. Okei. Hyvä vastaus. Okei, hyvä vastaus. Mike. Tuo on vähän overprotective. Mä pelottaa. Mun mielestä tässä koko maailma pyörii, että kunnioittaa toisiaan, Jos mä en saa sitä kunnioitusta, niin toi on niinku tough, toi on niinku oikeesti tough. Et jos mä kunnioitan sua, mutta sä et kunnioita mua. Ja vielä good manners. Joo. Ihan valid vastaus. Ihan valid. Draco, it's your turn, man. China. Siis, jos sä näet mä oon fucked up ja sä et anna mun work on myself, toi on mun mielestä kiri dealbreaker hangout. Okei. Joo, valid. Joo. Kaikilla on omia ongelmia, mikä niiden pitää selittää. Jos ei anna aikaa, niin toi on varmaan ärsyttävä vastaus. Okei. No niin, Swampton. Ei voi mitään. Sieltä sen näkee.
Sun pitää olla hyvät käytöstavat, 100%. Sun pitää osaa kunnioittaa muita, olla respectable. Ja... All this time and this is all you got. Mä annettu sulle paljon aikaa ajatella. Mä kuuntelin myös mitä muut sanoo. Niin, eli sä matkit vaan niitä sitten vai? No. Overprotective best friend. Me tultiin löytää sulle prinssi. Vähän reflektasin, mitä on tapahtunut menneisyydessä. Mitkä on ollut dealbreakerit ennen. Guy Friends on ollut yksi. On ollut yksi Keissi dealbreaker. oikeesti. Entä sit jos sulla on tyttökavereita, onks toi sit ok? Ei mulla ole tyttökavereita. Okei, no sit, joo, niin. Joo, Mun mielestä on ihan väli. Of course se on teidän mielestä väliin. Mä en kuule oikeastaan mitä täällä sanotaan. Mut siis mä uskon, että tiiätkö, heiltä tulee ihan niinku asiallisia asioita. Joo, on. Että ei siinä mitään. No niin, it's time to get people out of here. Me otetaan yksi tällä kertaa. Kuka se on? Milana. Valitse, siinä on sun henkilö. Mä en tiedä, tää oikeesti meni vaikeeksi. Pystytkö mä ottaa mikin pois hetkeksi? Joo, totta kai. Joo. Mä oon diskassa teekaa. Okei, kuunnelkaa. Hei, venä. That's we are cooked. Sano ihan sekunti. Jumala nimen. 1 sekunti. Briefi. Briefi. No. So. Lokin. Okei, tää On mulla komea. on... Mitä vittu? Olla vittu hiljaa, please. Mä haluun... Se oli siinä. Se oli siinä. Kilahti. Chris, turpa kiinni. Jengi getting cooked. Mut se näkee mulla. Okei. Joo, no niin. So anyways, toi äijä, Swampton, Joo. niin mulla on oikeesti tosi paljon äijä kavereita. Ja jos mä en sais niinku hengaa mun äijä kavereiden kanssa, jos ei oo ok. Joo. Ja sit se... No mä en oo tiedätkö jättämässä mun kavereita. Niin, Toi niinku... Ne on mun kavereita, ne on mun lapsuuden kavereita. Whatever. Haluatko kysyä Ei, niin, ei. että miten suhtautuisit tohon? Et niinku... Eiks ne kysynyt, että... Älä kysyks. No sano, ei frendi. Toi Santos, okei. Mä en tiedä miltä se näyttää, mutta toi ihan söpö, mutta mä pelkään, että toi on overprotective. Mä pelkään Ja vitusti, toi on että toi on vittu tommonen toksinen, toi on Dragstar gangsteri vittu, mä pelkään vitusti. Okei, Chris. Vähän outo. Toi ei oo. Se on tää lasten vielä Kela. Sitten Oisit jättänyt Oskarin. se Mike, toi rakastaa Jumalaa ja niin poispäin. Ei oikeesti, mä vannon se on ollut the sweetest. Mike on ollut kyllä aika Mike kova. on ollut the sweetest, mutta se rakastaa Jumalaa, niin mä en tiedä ketä. Se on Heidäks mä vaan mietin, parempi. heidäks mä vittu ton Santoksen, eikö vittu Swamptonin pois. Samsonin. Okei. Se on Okei. tosi nonchalant Tai läskin heitä. kun mä en tiedä vittu, no. Heitä vielä kamera. Mä en oikeesti, mä en tiedä. On. Alright, briefi on ohi, me tultiin takas. Milana, mikä on sun päätös? Okei, anteeksi. Olisi paljon. Voit sano ton nimi. Ai Swampton. Yes. Herää! You sure? Damn, Swampton, you out, bro. You out, me vaan siihen synttäreille. Swampton, kiitos, että sä tulit. Kiitos, Kiitos Swamptonille, kiitos Swamptonille. Just se semifinaalit jäi. Aplodit Swamptonille. Kiitos. Here. Söpöli, miksi mä vittu heitin sen pois? Kuulitteko tää äijä? Okei, nyt on semifinaali-aika. Eli jokainen teistä saa 2-3 minuuttia. 1v1 vapaamuotoinen keskustelu. Mut sun pitää ottaa toi maski pois. Ei, Muuten se on out. Mä sanoin, sun pitää for me, ja mä oon vielä semifinaalissa. Että tähän mennessä ottanut pois, niin maybe I got a chance still. Miksi sä katot? Ei, mä en kuullut, mitä sanoit. Mä en kuullut, mitä toi sanoi. Mutta ottaa ton maskin pois, mutta toi jotain. Okei. Kuuntele, tehdään tälleen. Koska mä en oo jatkamassa, jos toi jotain maskia. Kuuntele, tehdään tälleen. Jos tää kaveri nyt pääsee semifinaaleihin, niin kun te menette 1v1, niin sä joudut ottaa ton maskin Ei. pois. Di Suomi, ok? Ei. Ei? Mä haluun nyt. Bro, ei voi Okei, mitään. me voidaan striimiä ei näe, mut Milanan näkee. Tehdäänkö tolleen? Kuuntele, ota se vaan pois, bro. Come on, just take that. Veno, voltsi. Di Suomi, okei. Come on. Double is in the chat, double is in Okei. Me aloittaa semifinaalit, me dragataan vuorotelle teitä toiseen chattiin. Be prepared. Mitäs nyt?
Okei, no niin, nyt me vaihdetaan Markku Tusa. Okei. Olis me nyt tikkaa kahdestaan. Ja sä laittaa tuon korki takas. Okei, siirrytään Jasmine. ekaksi tänne. Nästiä maa! Ekaksi. Mike tai Chris? Ekaksi. Mike tai Chris? Joku sanoo, Annetaan Mike vai Chris? Annetaan teille tilaa, eiks niin? Joo, lähtekää pois täältä mulle. Kiitti rakas. Mä en tiedä. Mike, laita sun joo. Teillä mä laitan nyt ajastimen päälle. Mä annetaan teille 2 minuuttia. Ja jos prinsessa haluu, niin se voi antaa vielä sulle lisäminuutin. Mut 2 minuuttia alkaa. Oota, kun mun kamera... Okei. Kamera. Mulla ei näy yhtään, mä en näy itseäsi vielä. А ты не будешь здесь? Budu. Окей. Ты говори по-русски? Okei. Technical issues. Joo, kikka mut ja tuo mun backiin. Ja sä oot... Sano kikkaa mut jotain päkkiä. No niin, testataan nyt. Noniin. Tupla V. Mä laitan nyt te. Ja mikä tää nyt on? Tiedätkö, mitä nyt tapahtuu? Nyt teillä on 2 minuuttia vapaa-muotoista keskustelua. 2 minuuttia. Ja sit jos prinsessa haluaa, niin se vaan antaa vielä lisäminuutin. Ootteko te valmiina? Aika alkaa nyt. No, okei. Ei, Moi, Milana. voit sä Markku lähteä pois? Moi. Milana, mä oon olemaan rehellinen sulle. Noi kaikki jätkät, ne näytti heti rahaa sulle, eiks niin? Joo. Tiedätkö mitä mulla heti mieleen? No. Tuli quote mulle mieleen, että jos naisen pystyy ostamaan rahalla, se ei ole nainen, mikä niinku oikeasti haluaa. Joo, mä ymmärrän. Jos ne heittää suun rahaa, ei se näytä hyvältä, tiedätkö? Ei näytäkään. Vois spoilaa tiedätkö, eri asioilla, tiedätkö, rakkaudella esimerkiksi. Totta kai. Ja olemaan, tiedätkö, siinä. Raha ei ole kaikista tärkein, mutta sille esim. Mun mielestä, jos suhteessa ollaan tai ihminen tai sille äijä yrittää jotain naista, eikö niin sen äijän pitäisi maksaa. Mutta se ei ole silti, tiedätkö, tärkein asia, vaan se on vaan niinku how you raised, tiedätkö? Todellakin, mä ymmärrän ton. Todellakin. Siis toi on niinku mitä mies pitäisi tehdä. Joo, mutta mun mielestä se, että niinku jengi näytti tolleen rahaa oli vähän what the fuck. Ja silleen ei Niin. natsana. Ne yrittää vaikuttaa. Joo, koska ne kelaa, tiedätkö, että mä menen suoraan rahan perään. Ja sä et näytä semmoset, joka menisi rahan perään. Muuten mulla on kysymys, että kato, sä uskot Jumalaa. Se on niinku tosi iso sun elämässä. Jumala. Joo. Mä en usko Jumalaa. Okei. Mikä fiilis? No riippuu miten sä et usko siihen. Oot sä ateisti vai? Siis mä en vaan usko niinku Jumalaa. Tai sillä, kyllä mä uskon, että jotain nyt on tuolla ylhäällä, mutta mä en usko Jumalaa. Sillä, mä en ole silleen, että Jeesus. Ja mä en osaa selittää, mutta mä en vaan niinku usko. Se ei ole mulle mikään tärkeä juttu. Siinä ei mitään merkitystä mulle. Okei. Ja samalla sä mainitsit, että sä et tykkää Puolasta. Onko se joku syy? No ei vaan, mä halusin vaan joku syy eroa tästä äijästä. Okei. Meillä on 2 minuuttia ohi. Toivottavasti on ollut hyvä keskustelu päällä, hyvä meininki päällä. Haluatko sä antaa vielä lisäminuutin vai mennäänkö me seuraavaan henkilöön? Mennään vaan seuraavaan. Me mennään seuraavaan henkilöön. Ok, mä siirrän sut Mike tohon. Anna 10 sekuntia lisää. Milana, mä haluan vielä sanoa, mä oon puolalainen. Oikeesti? Siis mulla ei mitään, mä oon ollut Puolassa. Mä vaan halusin tosta äijästä eroa. Okei. Ok, Mike, mä siirrän sun takas Herrasmiet-klubiin. Yes sir. Okei, seuraavaksi oh shit. Sä vois kyllä jäädä tän ilman. Näin. Ja sitten mä heitän Kristään seuraavaksi. Chris, kuulol. Kuuluuks Chris? Ei kuulu. Chris, sun pitää painaa mikki päälle ja kamera päälle. Älä kerro mulle mitä tehdä. Joo. Älä lakaa, mene. Okei.
Eli säännöt on seuraavat, että me annetaan teille 2 minuuttia täysin freestylea, mistä saatte... Toimiks kamera? Bro, mä en tiedä, alkaa tää. Anna mulle sekunti. Anna mulle sekunti, bro. Joo. Haluatko valoa? Bro, Joo. näkyyks mua edes? Wow. Deep. Miksi te ollut heti? Niin, eiks niin vähän mietin samaa? Miksi te ette avannut tätä heti? What? They save the best for last. Oh, siinä поставь. Sini? Da. Tää. Da. Bro, miksi mun kamera ei toimi? Mä en tiedä. Handlaa se. Bro, Yes, mun mielestä tää. mä otin sen Joo. pois päältä, takas päälle, sit taas. Okei, Chris, saat sä Se ei kameraa toimi. päälle? Se saa- se ei Okei, toimi. kuuntele. Meidän pitää tehdä silleen, että mä kikkaan sut, joinaa tänne takas. Paina X tuossa. Mä en tiedä, mitä toimii. Katsoks ne tuolta? Nyt sun pitää saada kamera päälle. Vai? Type shit. Okei, eli säännöt on siis seuraavat, että 2 minuuttia te saatte freestylea, puhuu ihan mistä te haluatte, täysin vapaaehtoista, Pitäis mistä puhua puhutte. suomea? Joo, puhukaa suomea, koska meidän katsojat on suomalaisia, niin puhutaan suomea. Ja mä laitan tästä ajastimen ja prinsessa 2 minuutin jälkeen, jos se haluu, niin se voi antaa 1 lisäminuutin. Chris, oot sä valmis? Come on. Telakaa enää. Sano nyt jotain, Chris. Sano jotain. Kaikki Sano kaikki hyvin, niin. No niin, kaikki hyvin. Ok, mä laitan ajastimen nyt päälle. Ja hyviä jutteluja. Ты здесь останешься или нет? Yes. Окей. Зачем бы нам Ari, vittu, piti puhua suomea. No, mitäs vaatteet sä oot tehnyt? Mä oon tehnyt joskus huppareita. Ei silleen, että mä ompelin niitä, mutta niinku jotain perusprinttejä vaan. Sitten mä oon ommellut kans huppariin, mutta sit tuli vähän hassun näköinen, eikö ollut? Se oli eka kerta mä ompelin hupparin. Voitko tehdä mulle joku vaatteen? Voitko tehdä mulle joku vaatteen? Mitä? Mä voin yrittää, for sure. Joku mekko tai toppi. Riippuu kyllä Iso paita. Tässä on pieni probleema. Jos Markku näkee tän, niin tää lagaa Tai vitusti. shit. Tää ei toimi ollenkaan. Ja mä Chris, huomaan, musta tää lagaa paskaksi saata. Musta Mut tuntuu, että tää ei vie mihinkään. mitä sä tykkää tehdä haustapi? Meno. Markku! Meno. Markku! Venotaaks vaan vittu? Tää lagaa paskaksi. Yes. Tää lagaa. Laga. Joo, vitusti. Laga. Vitusti. Draco, mä soitan sulle normipuhelu, ok? Ok. Näin. Myykö sitä itse täältä? No niin, okei nyt. No niin, te saatte, teillä on minuutti jäljellä. Okei, ei saatu kyllä mitään aikaiseksi. Niin, mitä sä kysyit? Mitä sä tykkää tehdä hauskapidoksi? Mä tykkään olla ulkona tosi paljon. Ihan sama, tiedätkö, onko se karting, onko se vesijättely, onko se klubi, onko se ravintola, onko se kuvianotto, ihan sama. Mä tykkään niinku kaikista. Tykkään hengää mun kavereiden kanssa ja mun perheen kanssa. Et sä? About sama paitsi baari. Paitsi baari. Joo. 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 Kyllä kaikki ulkoaktiviteetit kanssa brändit ja whatever. Miksi sä et tykkää baareista? Ei oo mun skene. Ei oo sun skene? Joo. Okei. Oot sä ujo? Voi sanoa tolleen. Numero näkyy. Mitäs tekisit, jos mä näyttäisin sun numeron vaan? Nyt. Mä olisin tälleen. Chris, kuuletko kuinka paljon sä lagaat oikeesti?
jopa tässä puhelussa. Onko sun netti huono tai jotain? Jopa puhelinnumero. Oh yes, oh yes, oh yes. Tää on sun tätä lagas. Ai tää on jopa lagas. Sä asut jossain luolassa tai jotain, sen takia sä lagaa. Yli kuumentunut sun känny. Damn. Mut mä halusin sama 30 sekkaa lisää. Mun pitää kysyä yksi kysymys. Okei, te saatte 30 sekkaa, mutta ei sen enempää. 30 sekkaa alkaa nyt. Okei. Короче. Suomi. Joo. Okei. Jos me tehdään diili. Vittu. Jos mä valitsen sut, että me mennään dateille. Sitten tiedät sä safkataan vitusti kaikkea. Käytetään tätä vaan hyväksi. The fuck. Eikö se näin? Ei haittaa, mutta siis eikö puhuttu tästä? Okei, näin, not so. Okei, hyvä. Show, Markku! Alright. Toivottavasti saitte hyvin keskustelua aikaiseksi. Ja toivottavasti tää deitti fiilasi susta, Chris. Kiitos sulle. Ja me siirretään nyt pois tästä ryhmästä ja me otetaan seuraava. Vaan mä lähtee. Mä siirrän sut. Ei, mutta siis mä meinaan, tiedät, mä menen kikkatoon. Älä vielä lähde ihan vielä. Meillä on final suora. Näin. Ja sit okei. Jos tuolla äijällä on taas maski päällä, mä en ole puhumassa tolle. Santos. Mitä ei? Venämällä kamera päälle. Koita laittaa kamera päälle. Tuliko se? Okei. Eli pelisäännöt on semmoset, että teillä on 2 minuuttia täysin freestyle. Saatte puhua ihan mistä vaan. Saatte tehdä ihan mitä vaan te haluatte tässä seuraavan 2 minuutin aikana. Ja jos prinsessa haluaa 2 minuutin jälkeen vielä lisäajan, niin prinsessa voi ottaa 1 minuutin lisäajan. Mä toivotan teille... Mitä sano? Näkyykö mua? Joo, sä näet. Mä en näe itteni, mutta niin on ihan sama. Sä näytät komealle. Kiitos. Ei mitään muuta. Mä lähden tästä huoneesta pois. Mä laitan ajastimen päälle. Pitäkää hauskaa aikaa ja toivottavasti te matchaatte. Thank you, me. Kiitos. Okei, no niin. Kysymyksiä? Sori, mä en kuulu sanoa uudestaan. Onko sulla kysymyksiä? On, paljonkin. Ask. Mikä sun nimi oli? Milana. Milana, okei. Ja minkä maalainen sä oot? Mä oon venäläinen. Minkä maalainen sä oot? Mä oon kurilainen. Okei. Ja sä oot 20... Ei, mä oon 23. Sä oot 23? Joo. Okei, nyt se on. Noin. Oot sä syntynyt Suomessa vai muuttanut Suomeen? Mä synnyin Suomessa, mutta siis me lähdettiin tietysti Venäjällä Bekkiin. Mä asuttiin siellä joku aikaa, sitten me tultiin Bekkiin Suomeen. Silleen, basically mä en oo mamu, mut... You know? Yeah. S2 kumminkin. Niin. Reellisesti mä olisin kysyä enemmänkin, että minne sä yleensä tykkäät matkustella? I don't know, Espanjassa me fiilaan tosi paljon. Se on vähän niinku semmoinen... I like the vibe. Ja sitten mulla on yksi kysymys. Kysy. Mitä sä haluut sun naiselta, jos sä menet suhteeseen? Jos mä menen suhteeseen naisen kanssa, mä vaan haluan reellisesti uskoa mua. Tai silleen niinku uskoa silleen, että jos niinku mä sanoin aikaisemmin. Mitä? Luottaa? Ei, uskoa mua silleen, tiedätkö, niinku kuuntelee. Että jos mä sanon, että niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin jos mä tykkään tietyistä asioista, niin mä toivoisin, että se ei tekisi niitä. Että se olisi niinku, tiedätkö, simppeliä, helppoa, ja sitten se olisi kaksipuolista. Ja totta kai myös sitäkin, että tutustuu enemmän, tiedätkö, niinku kavereihin, sisäpiiriin ja perheenjäseniin. Että se on vaan mukavampaa molemmille ja että pystyy olla oma itsensä. Ja sitten totta kai niinku kasvaa yhdessä parempaa suuntaa ja auttaa toisen niinku unelmiin.
Okei, mut sä sanoit, että ei saisi olla ollenkaan äijäkavereita, että niinku se on no. Mut En mä jos... sanonut You sure about that? Sä sanoit, että sä et... Oli se toinen äijä, en mä sanonut niin. Oh, sorry. Sori, anteeksi, että mä tulin keskeyttää teidät. Mä tulin vaan nopeasti käymään kysyä. Haluaisitko sä antaa herrasmiehelle vielä 1 minuutin lisäaikaa? Ei tarvii. Ok. Eli me nyt siirretään sut herrasmiesklubiin ja me nähdään siellä, me tullaan sinne ihan just sinne myös. Niin, nähdään siellä. Okei. Mitä sä oot tykännyt ylipäätään noista? Nyt kun sä oot päässyt vähän puhumaan niille, niin mitä mieltä sä oot? Mä en tiedä tuosta Santoksesta. Mä en Mitä? tykkää meillä matchannut. Nyt ei matchannut. Ei. Ei matchannut. Ei, aluksi mä olin silleen, tuki, mutta sitten mä olin silleen, tässä lopussa. Tai silleen, tuli vähän semmonen, ei mun Se on ihan osunut. Joo. Okay. Mike, mä en ehkä kerännyt puhua sen kanssa tarpeeksi. Okei. Ja Chris on. Chris on Chris. Okei, no sit me mennään itse nyt tonne. Okay. Haluaisit sä kysyä niiltä vielä joku ekstra kysymyksen? Mä en tiedä, ehkä. Mulla oli se ajatus, että mä kysyisin niiltä, että se kuka nyt kehuu parhaiten Milanan, että se Tois vittu hyvä. Joku tiedät. Haluat sä sen vai? Paras kehu. Okei. Me mennään tuohon sisään, niin sanon, mulla oli vaikea valita, että kaikki ottaa hyviä tyyppejä. Sanoa sit, että kaikki ottaa hyviä tyyppejä. Mulla on vaikea, ja sit mä haluan tälleen, koska tää auttaa mua päättää sitten. I guess mä en tiedä. Ait, me ollaan täällä, meidän ääni kuuluu myös. Anteeksi, että pistettiin teet odottaa. Prinsessa. Sano vaan, että mitä fiiliksi sulla on ja haluaisit sä niinku lisää sitä. Okei. Kaikki on fine. Oli kiva puhua teidän kanssa. Mut musta vaan tuntuu, että mulla ei tällä kertaa matchannut Santoksen kanssa. Miksi sulla ei matchannut Santoksen kanssa? Mä en tiedä, musta vaan tuntuu, että meillä on vähän eri vibe. Okay. Silleen... Okei. Santos, haluatko sanoa tähän loppuun? Oli todella hyvä striimi. Oli ilo päästä mukaan. Ja mä toivon onnea niille, jotka pääsi jatkoon. Kiitos paljon, kiitos. W Santos chatti, kiitos paljon. Ja kaikkea hyvää sinne päin, me jatketaan tätä. Kiitos paljon, että osallistut, kiitos paljon. Okei, Mike ja Chris. Laittakaa kamerat päälle. Me ollaan nyt loppusuoralla. Täällä on 2 finalistia, 2 todella komeita äijää. Mä sanoisin Ritaria. 2 komeita Ritaria on täällä. Ritaria is great. No, se tulee takas. Joo, kuulemma kaikilla on mennyt känny kuumaksi tämän streamin aikana. Kaikilla on mennyt tämän Discord-puhelun aika känny kuumaksi. Joten niinku myös mennään tässä eteenpäin. Ylipäätään te olette finaalis. Ei niinku puhuttu Milanasta, koska nyt ollaan koko päivä puhuttu Milanasta. Tiedättekö te, mä kysyn teiltä pari kysymystä. Ootteko te odottaneet, että pääsette niinku finaaliin asti? Sori, mun ego on liian korkealla, mä en sano mitään. Okei. Hei, nyt me tehdään niin. Me kutsutaan tänne tiimi, pysykää vielä tässä. Me kutsutaan tiimi tänne. Tiimi. Ego on korkealla. Ei oo, mä sanon vähän tuolta. Ai. Me ollaan täällä. Meillä on 2 finalistia. Santos just äsken lähti. Onks Chris vielä täällä? Herää! He's winning! You're winning! Chris ja Mike on jäljellä täällä. Ja mä just sanoin, että... I wanna know. Bro, kiitos, sorry. Kiitos. Okei. Mut meillä on nyt 2 ritaria jäljellä. Ja ylipäätään miksi mä haluaisin kutsua teidät on, koska mä haluan, että te myös niin sanotte, että miten tää on reilu squash it up niin näiden kesken, että miten niin me päätetään se käytännössä. Millainen osa päättää?
Me puuttuu se viimeinen niinku haastattelu tai joku se. Okei. Hypätkö Ine? Okei. No alun perin mä ajattelin, että niinku, että... Mulla on kysymys. Okei, Nopea. Monta lasta te haluatte? Haluatteko te edes lapsia? Haluatte lapsia? Okei, ja monta? Näyttäkää sormilla, niin mekin nähdään. Ai se on kiinnostavaa, että syntyisi 16. Bro, kato ehkä vähän liikaa, tiedätkö, mutta joku nöyrä 3-4 maks, en mä tiedä. 16 Okei, is joo. crazy, bro. Orphanage. Ei nyt ihan 16. Mä sanoisin noin 2, se on silleen reasonable, tiedätkö sä? Se on silleen hyvä summa, eiks niin? Okei. Sitten? Okei. Minkälaiset häät? Isot häät, pienet häät, Suomessa, ulkomailla? Okei, kertokaa teidän unelmahäistä. Se on niiden uskonto. Joo. Bilet, Iris, aloitat vaan. Mä oon herrasmies, Kato, toi on red flag, että ne ees miettinyt asiaa. Kuuta, ootko mitään? Sä et oo noitten puolella ollenkaan. Unelmahäät, whatever naisen unelma on, en mä tiedä. Mä en kuule mitään. Rehellisesti. Mitä ikin se naisen unelma on Oikeesti? mulle käy mikä vaan. Joo. Oikeesti? Okei. Oot sä? No, eikö toi vähän simppeli sanoa, tiedätkö sä niinku basically annat kaiken naiselle, okei, mieti mitä tahansa, sä haluat tehdä se. Eikö toi vähän silleen, sun niinku pitää tietää mitä haluat tehdä. Kysy mikä on meidän unelma. Tiedätkö mikä on meidän unelma häät, tiedätkö sä? Mikä fiilis sille rannalla, tiedätkö häät? Mikä semmonen fiilis, tiedätkö? Valkoinen steen. Tossa vaiheessa jengi pitää plänää yhdessä, sen takia mä sanoin, että... Exactly. Toikin on myös totta. Toikin on totta. Okei, vittu, tää oli vaikea. Uusi kysymys. Uusi kysymys. Okei. Okei. Yeah, bro, give us another one, man. Tuleeko sun mieleen? Pitäisi kysyä ensimmäiseltä poikaystävältä. Onko sulla allergia kissoihin? Onks teillä allergia kissoihin? No, ei Krisille, mä tiedän. On. Siis Krissil on. Eiku ei. Haluatko sä jotain näistä kysyä vielä? Eiks niin sulla? Kauan teidän pisin suhde kesti? Mikä? Pisin suhde. 2 vuotta. 2 vuotta. Liian paljon. Se rakastaa sitä vielä. Joo, mä tiedän. Vuosi. Liian paljon. Ei. Okei. Se kestäisi pidempään, mutta mä... Tehdäänkö me nyt silleen? Venä, milloin sä erosit, Mike? Mä? Joo. Mä sanoin 5 vuotta sitten. Kato, toi on eronnut 5 vuotta sitten, tää on eronnut vuosi sitten. Tää oli vuoden suhteessa, tää oli 2 vuotta suhteessa. Toi rakastaa sitä vielä, toi ei. Eli sä löysit sun voittajan. Joo, niin, toi on se mitä. Sä löysit sun voittajan. Miksi mä kysyisin mitä? Onko se näin? Niet? Niet. Okei. Kysy siltä suoraan. Onko sulla vielä? Joo, itse asiassa tää on nyt, koska mä oon kumminkin etsimässä nyt aviomiestä, niin silleen, että et voi aloittaa teidän suhdetta valehtelulla, vaan teidän olla rehellisiä. Eli se on ihan fine. Obviously sun voi olla tunteet sun eksää kohtaan, mutta onko ne tunteet niin isoja, että... Milloin te olette viimeksi puhunut teidän eksille? 2 päivää sitten. Se valehtelee tosi. Joku yli puoli vuotta sitten ainakin. Mitä se sanoo? Heti kun se petti mua, mä en estänyt sitä, mutta tiiäks mä completely kadauttasin ittees. Okei. Toi on hyvä, jos kiinnostaa liikaa, niin silloin estää. Jos ei kiinnostaa niin paljon, saat estää. Sun frendi on fiksu. Kiitti, mä tiedän. Okei. Mitä tuo sanoo sun frendi? Et mä oon fiksu. Fiksu. Okei. Onks nyt sen aika? Kun me siirretään eri huoneisiin. Ei, mutta mitä on, niin kuin, että vielä keskustella? Joo, vielä kerran. Haluatko sä vielä käydä joku 2 minuutin keskustelun näitten kanssa? Ei mä halua. Sä et Vai sä nyt tiedät? Sä haluat, että sä tiedät, että kuka on sun niinku prinssi. Jep. Okei. Ja prinssi on... Mikä te sitten olittekaan? Toi on väli, koska mä en sanonut vielä missäkään vaiheessa mun. Jep. 2-1. 2-3. Ootapa nyt.
Onks tää vaikea Tää valita? se on liian lähekkäin, niin tiedät sä. Tää on vaikea valita. Mitä mä teen? Tee tälleen, Hei, tee hei, hei, tee tälleen. Hei, kivisakset, paperit, tiedätkö molemmat tälle? Ei. Elämä ei mene tolleen. Ei. Hei, tee tälleen. Elämä ei mene tolleen. No tavallaan. Joo, sano. Sun pitää sanoa, sun pitää saada juontaa. Ei, kuuntele. Vedä nää erikseen loki ja anna niitä tähän. Okei, joo. Kuunnelkaa, me siirretään teidät omi kanavi. Siirret. Tankki on me. Joo, siirrä meidät tonne. Type shit. Sitten siirrä vaikka Mikeekaan. Siirrä, mä haluan kuulla Mikeekaan. Tää on Mikesin. Joo. Mike. Joo. Put the camera on me. Oota, pitää varmaan disconnectaa uudestaan, eiks niin? Joo. Joo. No niin. Ok, Mike. Me haluttiin viedä sut erikseen, ettei tapahdu semmoista, että molemmat tyypit sanoo samaa, niin me haluttiin erottaa teidät. Mutta Milana, se kilpailu tai tää juttu on niinku tässä se, että me halutaan kuulla, että kumpi kehuu paremmin Milana. Vau, että mä menisin shokkiin. Ai kehu. Joo. Okei. Me voidaan, tiedätkö, me annetaan teille minuutti aikaa, me lähdetään pois. Mulla ei Me riitä jäädään, aika me kehut tota. Wow, okei. Come on now. Onko se minuutti? Joo. Minuutti lähti. Alkaako nyt? Okei. Milana, rehellisesti, niin kuin mä sanoin, ei riitä aikaa, että mä voisin kehua sua. Mutta mitä mä haluan kertoa, se minkälainen päätös sä tulet tekemään, se on ihan sun oma päätös. Ehkä voi olla sille, että ei ehkä minä, ei ehkä hän, ehkä me ei olla niitä oikein. Sun pitää, tiedätkö elämä on, tiedätkö, patience, sun pitää olla, tiedätkö, kärsivällinen, tiedätkö. Mutta varmasti mä uskon, että jos sä löydät joku, niin se tulee olemaan oikein. Varmasti. Okei. Onko mun suomen kieli tarpeeksi hyvä, koska rehellisesti en mä puhu mitenkään hyvin? Ihan näis. Olit sä se koripallopelaaja? Joo. Okei. Ammatti. Minkä pituinen sä oot? 2 metriä. Okei. Se oli siinä, ei mitään muuta lisättävää. Tuo ei kehunut muotoa, vai sanoi, että mun pitää odottaa oikeat ihmistä. Okei, heitä, tiedätkö? Tuo sanoi, että sillä ei riitä aikaa kehua. Okei. Mike, sun viimeiset sanat, sä oot sanonut nyt, tai sit me siirretään sut huoneesta pois. Okei, mä odotan. Okay. Mä odotan. Ok. Tuo oli hieno kämppä, näit sä? Sä istuu jossain omakotitalossa. Chris, kamera toimiks? Tää vissiin toimii nyt hyvin. Kerro mikä toi pitää. Joo, eli me erotettiin nyt teidät kahdesta, koska me ei haluttu, että te molemmat sanotte niinku samoja asioita. Niin se juttu itsessään on se, että me halutaan kuulla, kumpi teistä kehuu Milanaa paremmin. Minuutin aikaa. Joo, ja teillä on minuutti aikaa. That's crazy. Se alkaa ihan just, mutta siis tosiaan joo, sun pitää kehua Milanaa, sulla on minuutti aikaa. Tiedätkö, tee sun juttu. Kello, aika alkaa nyt. Sulla on kauniit silmät. Sulla on kaunis hymy. Sulla on kiva persoonallisuus. Sä oot hauska. Sä oot kehäri vähän, mut sille hyvä tavalla. Toi lagaa. Chris lagaa. Mä en tiedä, sun arvot kuulostaa ihan right. Älä jaksa. Ei, kaikki fine. Sun arvot vaikuttaa olla, tiedätkö, ihan hyvin paikoillaan, että sä ei shit. Joo, I don't think I gotta say nothing else. Mä tiedän. Okei. Tuo kasvitusti. Joo.
pätkittäin, mutta... Haluatko vielä soittaa? Alkoiko lagaa taas? Ei tarvii? Mä Ok. kuulin. Joo, mäkin näen. Ok. Milana sanoi, että se kuuli kuitenkin sun viestin. Joo, mä siirrän nyt sut tonne finaalin pöytään ja meidän prinsessa valitsee prinssin. Nähdään siellä. Kuuntele. Nyt me ollaan finaalipöydässä. Sä tiedätkin, että sä valitset. Joo, ei, älä sano vielä. Okei, kutsutaanko noi tänne? Ylipäätään, ei, ennen kuin sä valitset sen. Joo, kerro sille, miksi sä haluat valita sen. Joo, sano. Okei, mä valitsin sen, koska sitä ihminen oikeastaan musta tuntuu, tiedätkö, hyvältä. Kehu mua oikeasti. Ja koska mä tunnen sen vähän. Ja se on ihan nice tyyppi. Kiva. Mä tykkään sen. Okei. Eli se on... Pitääkö mä kertoa? Okei, älä kerro vielä. Okei, nyt me mennään tänne. Tiimi! Onko se tulossa? Tiimi! Joo. Toivon, Tiimi, haluatko että onnistuu. Meidän deitti onnistuu. Meillä on nyt se tulee, voittaa tulee nyt. Jännittää. Hopefully everything will be alright. Tää ei sanonut vielä nimeä, mutta tää sanoi miksi se valitsi sen. Okei. Se sanoi miksi se valitsi sen. Okei. Tää oli hyvä taistelu Chrisiltä ja Mikeilta. Joo, ja Mikeilta. Kyllä, just näin. Mä tiedän, että sä otat. Okei, ja nyt me mennään tonne. Ja tiedätkö, ennen kuin sä sanot suoraan se, että kenet sä niinku valitset, niin sano, tiedätkö, miltä susta tuntuu, tiedätkö, ylipäätään tälleen, miksi ei, miksi joo, ja näin. Okei. Okay. Voit sä, jos jotain kysyä jotain, tiedätkö, koska mä en nyt ihan hiffannut. Joo, me vaan. Joo, yleiset fiilikset. Okei. Yleiset Miten fiilikset. treffit on mennyt? Kiitos kaikki. Oot silleen musta. Okei. Kiitos kaikille, jotka osallistuu. Oli kiva puhua teille. Miksi sulla on banaani? Banaani, joo. Äijä sanoo Antakaa se Hamsan. Ei joo, wow, ota rauhas bro. Joo. Damn! Ei, joo, mä kuulin Markku. Kuulitteko te, mitä tää Mimmi kysyi? Tää Mimmi kysyi, onko teillä isot banaanit? That wasn't me though. Kato kuin iso mulla on. Bro, tän pitäisi olla PG-13 striimi. Go girl. Kato, jos joku menee pois kamerasta, niin sä tiedät, että on red flag. Mitä? Tää meni vähän sekaisin, tää koko atmosfääri. Okei, anyways, oli kiva tutustua teihin. Tää voittaja sai, musta tuntuu hyvältä. Kiitos sille. Ja sanoiko se? Sano, ei, recapaa vähän silleen. Recapaa, kerro, joo. mitä kaikkea sä tykkäsit. Mitä se teki ja mistä ja oikein, tälleen. joo. Ja. Puhuuko se sweetly? En, mä halua. Anyways, mä sanoin jo kaiken. Jos mä haluan ne katsoa myöhemmin. Anyways, kiitos sille ihmiselle. Ja voittaja on... Joo! Se oli hyvä taistelu, finalistit. Te tarvitsitte extra roundeja, on top of extra roundeja, että sai tulla päätös. Joo, Milana sanoi, että tämä oli vaikea päätös, sä halusit niinku valita tän niinku Se oli oikeesti tosi vaikea päätös. Se oli vaikea päätös. Ennen kuin Mike me tulee suhun, älä vielä ihan lähe, ja sekunti Chris. Sä oot voittaja, niin tiedät sä, speak up. Yeah, congratulations gang. Man, I feel honored to be here. Kiitos, että mä sain tulla paikalle. Kiitos kaikille. Joo, älä anna puhua toi logaa vaan. W Chris in the chat. Mike, mut sä olet kuitenkin finalisti. Sä olit niinku top 2 joukossa kuitenkin. Joo, mä oon kiitollinen, että mä pääsin. Mä myttäisin Chris hetkeksi. Sano uudestaan. Mike, mä katsotaan sua nyt. Kuuletko meitä? Niin mä kuulen sut ainakin. Joo, sä kuulet, mutta me ollaan nyt mytetty Chris, koska se lagaa. Mut kuitenkin sä pääsit top 2 joukkoon, tai top 2. Sä olit niinku vahvimpia joukossa. Ja vaikka tämä prinsessa ei valinnut sua, joku toinen prinsessa valitsee sut.
Chillis. Todellakin, bro. Todellakin. Todellakin. Mä oon kiitollinen oikeesti. Milano, oikeesti kiitos, että mä pääsin tähän asti. Kiitos sulle, oli oikeesti tosi kiva tutustua. Joo, todellakin. Todellakin. W Mike in the chat. Kiitos Mike sulle tosi paljon. Kiitos, että sä osallistuit. Kiitos, että sä osallistuit. Sä olet finalisti. Kaiken hyvää onnea sun kuorisuraan. Toivottavasti sä kasvat vielä pidemmäksi. Todellakin. Meitsi mennyt ulkomaalle, eikö sä jo tiennyt? Ai meet? Joo, mä menen ulkomaille pelaamaan. Olisit sanonut aikaisemmin. Milana famblas baggy. Milana famblas NBA contracts. Damn. Mut ok, Mike, kiitos sulle tosi paljon. Me vielä puhutaan sunkaan off-stream, mut kiitos sulle tosi paljon ja kaikkea hyvää sinne päin. Yes sir, Chris, onneksi olkoon Milana, sun frendi ja koko tiimi. Hyvää loppupäivää teille, pitäkää hauskaa. Ja Chris ja Milana, olkaa ihmisiksi ja teitä. Yes sir, kiitos paljon, kiitos paljon. W Mike in the chat, W Mike in the chat. Jop, moro. Moro. Ai, Chris. Kuuntele, sä lagat ihan sika, sulla on pakko soittaa. Venä, mä soitan sulle. Mut nyt on fine, kato. Niin sä oot mytel, venä. Sä oot mytel, venä. Sano nyt jotain. Shut your bitch ass up! Ai, W Ai, kuuntelkaa. Mä en tiedä, me taettiin unohtaa sanoa, kertoa streamin alussa, että ylipäätään, että mitä sitten tää voittajakapulu saa. Me unohdettiin kertoa tää, mutta NLA TV Nolla Logiikka sponssaa E-Date treffit, mut vaan oikeassa elämässä. Eli te menette aidoille treffeille, aidoille dateille. Eli me pläänataan sitten teille hyvät deitit ja totta kai kaikki raha tulee Nolla Logiikan taskuista, eli teidän ei tarvitse varautua. Tälleen me pidetään teille hyvät treffit, me suunnitellaan joku hyvä. Ja siitä on tulossa vielä toinen striimi, että kaikki, jotka katsoo nytten, subscribe, tilatkaa kanavaa ja stay tuned, me tullaan vielä striimaa tää. Ai, mut teidän hei! Outro-musiikki alkaa melkein soimaan. Mutta kuunnelkaa, ottakaa vielä Milanan kai ja teidän pitää sopia, että milloin te menette treffeille. Mikä päivä te menette treffeille? Jos on mahdollista, on jopa huomiselle mahdollista. Venä, mä katon mun työuudet. Vaikka huomenna. Huomen! Okei, huomen. Sanoin vaikka huomenna. 6 jälkeen. Huomen 6 jälkeen. Huomen 6 jälkeen. Natsaaks toi? Toi natsaa Krissi. Ok. Hei, no mut kuitenkin, striimit te kuulitte, eli tätä ei tarvi odottaa pitkään. Tää heti striimataan huomenna. Joo. Milana ja Chris menee huomenna dateille ja me striimataan se siellä. Joten tilatkaa nyt kanavaa W Milana, W Chris. Onnea vielä teille. Ja ei mitään. Kiitos. Kiitos paljon! Love you in the chat.